Niin kuin sanottu, studiossa haastateltavana Rovaniemen edustusta DJ Ui sekä Cry Eye. Aloitetaan vaikka Cry Eyesta, eli Cry Eye kautta VJ Visuale on Rovaniemellä elostettanut meininkiä, järkännyt Tight Night-klubia ja kaikenlaista muutakin meininkiä, soittanut DJ-keikkoja, tehnyt visuaaleja. Oulaisillekin tuttu varmaan Bossa Novissa, ollut tekemässä visuaaleita ja välistä ollut lifestyleseissa ja kaikenlaisissa muissakin meiningeissä ollut festarikeikkoja VJ-puolella ja semmoista. Tiedätkö, voi varmaan itse kertoa vähän, että mikä se meininki nyt kesällä on Tight Nightien osalta ja muutenkin. Tight Night on tässä kesäaikana niin pienellä tauolla. Katsotaan syksyllä, kun opiskelijat virtaa takaisin kaupunkiin, että mille aletaan, mutta tämä kevät oli omasta mielestä ainakin tosi positiivinen monessa mielessä ja pystyttiin tarjoamaan varmaan Rovaniemellä semmoisia esiintyjä, jotka varmasti viihdytti yleisöä ja itse nautittiin järjestämisestä, niin mikä sen parempi. Kaikki kuuntelijat ei välttämättä ole käynyt Rovaniemellä klubbailla ja bailaamassa, niin voisiko kertoa vähän meiningeistä, että minkä tyyppinen klubi Tight Night on ja mitä te lähditte alun perin hakemaan sille, kun lähditte ekaa kertaa järkkään klubia? Alkuperäinen ajatus oli tarjota elektronista musiikkia ehkä semmoisella omalla twistillä. Meitä on sanottu Rovaniemellä ehkä taiteelliseksi klubiksi. Varmaan johtuu siitä, että ollaan taideaineiden opiskelijoita. Mutta siellä on ollut pitkään niin, semmoinen meininki, että techno ja raskaampi transe ja psytrance-meiningit on ollut kovassa nosteessa, mutta me on ehkä lähdetty tarjoamaan sitten vähän easympää soundia, että housea ja dubsteppia ja kaikkea siltä väliltä. Kaikki mitä itse fiilaa, sitä on soiteltu. Ja esiintymässä on ollut monia kovia suomalaisia artisteja. Meillä on ollut Tesla Rockia, Levon Joltaria, Cloudsia. Evil Stöki on ollut meidän semmoisella yhteisklubilla, missä tehtiin yhteistyötä I Love Itin kanssa Paulille terveiden osalta. Ja sitten Tiu Helina ja Le Corps Mini de François. Tämmöisiä nimiä me on tuotu Rovaniemelle ja ne on semmosia, mistä itse tykkää kovasti. Jätkä on vahvasti ollut meiningeissä mukana, mutta ketä muita on tässä kyseisessä toiminnassa ollut aktiivisena? Joo, klubilla on muita residenttejä, niin DJ MKRF, Sami ja sitten DJ Turmaani Tuomas. Sami on pitkän linjan DJ ja musiikkidikkari, tosi monta genreä haldaa ja hoitaa kyllä homman aina tyylillä kotiin. Pysyy ajaa hermolla ainakin omasta mielestä tosi hyvin ja sen kautta on itsekin tutustunut elektroniseen musiikkiin syvemmin ja pakko antaa Samille arvostusta monessa mielessä, että kova tekijämies. Tuomas on sitten kans ehkä vähän nuorempaa polvea niin kuin itsekin, että ei ole niin pitkään oltu kehissä, mutta toivotaan, että siitä on ainakin jonkunlaista positiivista kuvaa saatu Rovaniemelle ja muutenkin meiningin nostatusta. Joo, ja klubin nettiosoitteita niin www.tightnight.net, sieltä pystyy katsoa muun muassa menneiden tapahtumien meininkejä ja aina yritetään pitää tulevista tapahtumista siellä ääntä. Ja totta kai sitten Facebookistakin pystyy tsekkaamaan Tight Nightin. Ei muuta kuin käykää ihmettelemässä, mitä meillä on ollut tarjolla.